peurojen jälkiin. Pupuja, peuroja. Vaikka mitä. Nyt vielä, nyt vihdoin niinku todelliset joululahjasoppailut olisi niinku tänne veturia kohti. Tervetuloa mukaan. Katsotaan minkä verran näette. Mut nyt olisi siis 22. joulukuuta vuosi 2022 ja 12 kuukausi. Otetaanko vähän paremmin? Niin on, kaikissa elektroniikka-aineissa on. Tiesitkö sitä? No en, itse asiassa. Missä meidän pitikään? Aa, niin kotipitsissä. Ei kotipitsissä. En näe. No, kovin. Tervetuloa viimeisen, ei viimeisen, jos mä sanoin viimeisen. Ehkä tää on viimeinen tämmönen istuntohetki tässä kohtaa. Nimittäin huomenna illalla ollaan jo sitten vähän muissa meiningeissä. Mut kiva, että oot seurannut nyt tämän päivän video. Niin avataan tässä vaiheessa. On siis ollut joululahjasoppailut, on tehty, check. Ja on ollut tosi mukava päivä. Avataan tää foodin kalenteri. Eli päivä 22. Mä en voi uskoa, että me ollaan jo näin pitkällä. Tuollahan se löytyy. Näitä täällä oli ihan suklaakuorttuisia rusinoita. Mausteilla. Mä pistän nää tohon tarjouluvatiin ja lähden pystyttää pikkujouluun. Katsotaan, mitä tästä kehkeytyy. Joulusiivous, check. Joululahjat hommattu ja nyt niinku kaikki kasaa. Ja näytän. En mä voi näyttää, että joululahja oikeastaan niinku... en voi näyttää paljonkaan, mutta mulla on tässä eväät. Nyt alkaa pieni istuminen ja paketoiminen. Tää on mun